Sitten mennään, tasainen on nippu. Katsotaan, kyllä sieltä kärkeen taitaa kääntää Mäki. Helminen ottaa siinä kakkospaikkaa. Jussila menee vähän leveitä laveita ulkoisia painoja. Mäki nelospaikalla tulee 49 numerolla Suomella asia haastaa hyvin. Taitaa olla Pyrynousiainen kyllä. Nyt sieltä jo Katila kyttäilee kärkipaikkaa itselle. Sisäpuolella kyllä, kakkospaikalle putoo Mäki, Katila siis kärjessä, Helminen edelleen kolmospaikalla. Siinä on tiukka nelikko. Neljäntenä tulee 49 numerolla Suomela, sitten tulee Suomelan perässä Nousiainen, Jouko Hännillä on Antti Jussila, tästä lähtee sitten jo Katila viimeiselle kierrokselle. Nyt siellä noustaan jo Helmisen rinnalle, katsotaan kyllä Helminen pitää kolmospaikan, siinä ihan ei onnistu Suomelalla. Kalusto vastaan etuveto. Helminen pitää siitä sisäkin. Hyötyy siis kärkikuski Katila, hän on repässyt turvallisen välimatkan siihen muihin. Kakkospaikalla edelleen siis Mäki, Helminen kolmantena, täältä kääntelee jo Katila kohti maalimutkaa. Eli siitä alkuerävoitto ja välieriin 44 numerolla Ville Katila, lisää välieriin jatkajia numerolla 40 Juho Mäki ja kolmantena välieriin jatkaa 45 numerolla Eetu Helminen. Siinä oli kireetä kilvanajoa ja Tuominen ja 3 kiireisintä siis jatkaa tästäkin välieriin. Hyvin sitä lähtee Nousiainen, menee kärkeen, katsotaan sitten on vähän ahtaan sortista. Nyt siellä vähän meinaa spinnata 8 numerolla Tuominen, mutta ei kuitenkaan nelospaikka. Mälkiä. Kärjessä painelee siis Pyrynousiainen polkupaalta Amazonilla. Pyryhän on nuori mies Eurajoelta tukemassa iskä äiti Inkeri Aava ja Lonsina. Keskus Vakka Kylmä, Sami Jäspilä osakeyhtiö ja Pukin Putki Oy. Kolmospaikalle sijaan noussut 8 numerolla Jussi Tuominen. Jussihan on joku hitsaa ja Mettämaalta tukemassa Oma rakas lapset Manu Helmi ja Nenna, huoltomestari Jortsu, Sauli, Luvian auto- ja rengaspalvelu, JM Motormedia, Metsämaa VPK, Pyssykylän Häröt ja Uotila Service, Kokema, Silkkipaino 100 paita, Veikon väri ja työkalumärke. Menestystä ei oikein. Nyt sijoitus vaihtunut taas nelosella, vähän pyöritään siellä, nyt on pikkusen rasti hukassa niin sanotusti Tuomisella, katsotaan pääseekö hän jatkaa vai keskeyttääkö tuonne kolmospisteelle, kyllä taitaa. Hyvin sieltä lähtee Honkakangas, menee kärkeen, kakkospaikka ottaa Nousiainen, sitten on vähän ahdasta, katsotaan mitä tässä tapahtuu. Hanskassa on siellä nelospaikalla, kun ottaa takapuolella tulee Koivisto, kolmospaikalla siis tulee Leimuranta. Katsotaan onko Leimuranta kirjoitellut mitään tietoja, eipä ole. Kärjessä paineen.
vielä kolmantena hyvin siinä haastaa Kukkonen, mutta ottaa sitten sen nelospaikan. Koivisto on siellä Jouko Hännillä. Katsotaan. Jarkkohan on eläkeläinen Laitilasta. Hänellä tukemassa Suomen ohutlevyasennus Autohuolto Suominen ja Leena P. ja Veertin pajat. Hyvältä näyttää nyt Honkarantaan kannalta. Kannattaa tuoda kaulan kakkosena tulevaan nousiaiseen. 4 tästä siis jatkaa sinne semifinaalien puolelle. Ihan siellä nyt ei pysty 102 numero. Eli siltä taitaa Hasseli puuttua. Eli tää on nyt raumalaisten jäsenten välinen sitten. Tasainen on kyllä rintama. Sitten on vähän ahdasta, katsotaan siinä taitaa pyörähtää Siitonen kyllä. Takas pinnaa ainakin jää siihen nelospaikalle kärjessä painaa siis Telo. Nyt siellä jotain ongelmia helikopterilla naisiaisella vähän sekoittelee. Taitaa joutua kyllä itse asiassa Siitonen keskeyttää tuonne kakkospisteen läheisyyteen, vähän siltä näyttää. Sitten tässä näyttää vähän siltä, että 3 autoa vaan kiertää rataa ja 3. Näin lähdetään liikkeelle, hyvistä starttaa nousiainen, menee kärkeen. Kakkospaikalle nousee Suomela, kolmospaikalla tulee Kukkonen, sitten tulee Hännillä ensimmäistä kertaa takasuoraan. Tästä siis vaan lähtövoittaja nousee pykälän eteenpäin tuonne parempaan sijoituserään. Tässä kohtaa se on Pyrynousiaisen ohituksia etuvetokalustollaan puolitoista kierrosta, siihen on aikaa ennen kuin ruutulippu liahuu. Kolmantena tulee edelleen Lahtinen, Lahtisen perässä enää nelospaikalle nousee Järvi, siellä taitaa olla Susanna Kukkosella Preludessa jotain ongelmia, hän ajelee siellä hiljaa muiden takana, kyllä sieltä itse asiassa nyt jo nousee Suomelasta kärkipaikalle, nousijainen putoaa sinne saman tien kolmanneksi, kun ohi tulee numero 20 Lahtinenkin, hän ottaa siis kakkospaikan, Järvi neljäntenä, Kukkonen keskeyttää itse, menee varikolle sieltä reiästä pihalle niin sanotusti. Kärjessä painelee edelleen Kari Suomela. Puolikierrosta on muut. Matkaa noin suurin piirtein maaliin. Järvisi edelleen kolmospaikalla, on ainakin hetken. Nyt siellä nousijainen parantelee asemia ja nousee kolmanneksi. Järvi putoo nelospaikalle. Kakkosena tulee siis edelleen Lahtisen Aatu. Nakkilan autohoittanut Pösöllä. Kärjessä painaa 49 numerolla Kari Suomela.
kyllä sieltä Suomella lähtövoiton kirjauttaa. Lähdön kakkonen on sitten numerolla 20 Lahtinen, kolmantena maaliin tulee 46 numerolla Nousiainen, hänen perässään sitten